Kauppakassivideo. No niin. Tää onkin vähän tämmönen spesiaalikassi nytte. Täällä on nyt vähän tilaa on vähän niukasti. Nyt pitää vähän käyttää mielikuvitusta. Joo, tosiaan, elikkä kauppakassivideo. Mitähän täältä löytyy? Kanaa. Kallista ja hyvää kanaa. Pizzaa, maailman parasta pizzaa, meksikaana. Pizzaa noin. Maailman parasta suklaata, tällaista pähkinäsuklaata. Tää on tosi hyvää. Hei, apua. Vähän. Ilmakuplia siellä. Sillä on vähän ilmavaivoja tuolla meidän alustalla, mihin me laitetaan näitä. Sitten maailman toiseksi parhaita herneitä ja maisseja. Tällaisia. Apetiitin valmistamia. Sen hernekasvin nimi, missä nämä herneet kasvaa, niin sen nimi on apetiitti. Se maissipelto, missä noi maissit kasvaa, niin sen nimi on apetiitti. Bon appetit. Tää nyt vähän. Oho, äläpäs nyt kuule liiku tuolla tavalla. Tää on hyvä, tätä saa vähän sitten eri asentoa, mihin asentoon halutaan. Onks tälleen parempi? Jaha, siellä on salamatkustajakin on jäänyt tonne. No tule sinäkin mukaan, ei sua hyljeksitä. Me ollaan suvaitaan kaikki, me ollaan suvakkeja. Ei enempää. Kaikki ovat samanarvoisia, me olemme kommunisteja. Noin, siinä sulassa sovussa. Sitten maailman toiseksi parasta suklaata. Sellaista kinderiä. Sitten maailman toiseksi parhaita sämpylöitä. Tää on vähän. Ikään kuin olisi vähän. Mites tää on nyt näin märkä tämä meidän alusta? Pitäisikö tässä nyt huolestua? Hetkinen. Hei. Ei, kyllä nyt ei tuolla tavalla. Hei, väärä suunta. Onks tää nyt liian painava sitten? Ei me ollakaan suvakkeja enää.
Joo, se oli liian painava toi. Suvaitsevaisuus loppu siihen. No niin. Sitten kinderit. Siihen kinder. Sitten maailman parhaita tällaisia pullia. Mitkä kasvattavat jotain se kasvattaa. En tiedä mitä se kasvattaa. Kolesterolia se kasvattaa. Onks noissa E-koodeja? Katotaanpas kuinka paljon noissa on niitä kuuluisia E-koodeja. Tässä on ikään kuin vähän semmonen hoppu. Vaikka hyvinhän ne siinä. Joo, se heti painui vähän alaspäin, kun oli se kommunisti oli kyydissä, niin se vähän. Se vähän liikaa rohmusi elintilaa itselleen. Joo, E-koodeja löytyy vaikka kuinka paljon. Sitten kinkkua. Sitten on näitä painavia. Katsotaas miten toi maailman parasta mehua, brasiliamehua. Katsotaanpas miten tämä toimii. Tai niinku. Ei se kun laittaa ne tolleen. Ei se. Sitten. Porkkanaa, nam nam, hyvää. Joo. Otetaas vaihteeksi tämmönen takki. Ei oo se punainen takki ollutkaan nytte. Siinä on niin kireet hihat, sillä on liian pienet hihat. Se olisi kyllä värikäs takki. Joo. Oi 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 oi. Vähän on. Ai ai, nyt menee vähän vettä. Ei tossa oo oikeastaan toi. Fatseri on ainoa tommonen paperi. Ja ehkä toi. Noihan on muovissa kaikki, niin eihän se mitään. Wow! Mikä se oli? Hitto kun se painuu. Joo. Semmonen kauppakassi tällä kertaa.